Täällä menee lastia ja täällä menee kans toisenlaista. Pidetään Entoton päästä, mutta ei saatu taksikyytiä tää autoa, että pitää kävellä tonne korkeimpaan kohtaan Fatashaa ja siitäkin vielä kävellä puoli tuntia. Ehkä pistetään juoksuksi sitten siellä, mutta lähdetäänkin lenkistä käydä. Tämmöstä jalkapatikointia ison tien varressa ja vähän kyllä saastettakin. Noista autoista näkee, niin tulee kyllä tummaa tämmöistä pakokaasua. Lähestytään pikkuhiljaa Fatashaa täällä näin. Tässä ollaan matkalla tonne Entoto edelleen ja löytyy tämmönen mukava viheri ja korkeutta on 3000 metriä. Että täällä olisi Suomen maajoukkueen hyvä kyllä tehdä kuntojuoksua ja vähän kikkaillaan vaikka tuohon maaliin jonkunnäköistä settiä. Ja täällä kun ollaan vaan, niin kunto nousisi kyllä pojilla. Nyt ollaan Entoton metsässä, täällä näkyy ja tuon auki on korkeutta yli 3 kilometriä. Aasia näkyy muitakin kuin liikkeellä oleva. Kympin lenkki tosiaan tästä tulee ja sykkeet ei ole liian korkealla, mutta ei se haittaa. Maisemat on kuitenkin loistavat niin kuin näkyy. Mennään sitten takas tonne kirkolle päin. Pidin tuossa muutama loppuvedon. Ja niin kuin valmentaja oli käsken, 6 × 100. 10 tulee kuitenkin täyteen. Suurin osa kävellen tällä kertaa. Juosta nyt kuitenkin takas kirkolle. Tämmöisiä ristejä. Täällä lukee vähän englannin kielelläkin jotakin tekstiä. Kirkko on tossa noin. Ristejä löytyy näin monta. Ja toi on aika ylleri, toi noin isoja kyyhkysiä 2 kappaletta. Ja joku numero, olisiko siinä Etiopian millennium, eli 2000 vaihtunut. Niin tämmöset tullut tänne Entoton vuoren päälle. Tuossa näkyy äsken yksi marakatti näkyy olevan liikkeelle. Täällä tietysti yritetään zoomailla sitä, että jos siellä näkyisi vielä kerran, niin saisi valokuvaa.